Mun mielikuvitus ei riitä sellaiseen maailmaan, mistä kokonaan poistus se, että ei ikinä mitään työtä enää mitata tasa-ajalla. Että onhan meillä ihan selvästi sellaisia töitä, joissa se on relevantti mitta. Ja sitten meillä on ehkä enenevässä määrin sellaisia töitä, joissa se relevantimpi mittari on se, että sä saat aikaiseksi jotain. Ja sitten siellä se työajan mittaaminen enintään on tavallaan tämmöinen työsuojelullinen. Mutta puhuuko vaan näistä toisista asioista? No se voi olla, että se puhuu vaan niistä. Koska sitten tavallaan se kysymys niin kuin kuuluu, että jos on noin, niin sitten on varmaan niin, että meidän pitäisi lähteä jotenkin siitä, että puhutaan niin kuin tavallaan, että työstä ei voi puhua yhtenä käsitteenä. Että sehän ei ole niin kuin tavallaan yksi käsite, työ, joka tarkoittaa niin kuin identiteettisesti. Aina jos puhutaan, että tuossa on niin kuin toi muki, niin se on niin kuin aina muki. Mukin on niin kuin tosi vaikea olla niin kuin mitään muuta kuin muki, eks niin. Mutta sitten niin kuin työhän voi olla tosi erilaisia asioita. Niin kuin vaan, mistä toista sä mittaat, niin kuin tiedätkö, ajalla ja toista sä mittaat jonain muuna, mikä se sitten ikinä onkaan aikaansaamisella tai jollakin. Se on sitten niin ehkä niin kuin sellaista idiosynkraattista. Siis se on tavallaan hirveän yritys, yksilö ja tilanne kohtaista, että miten sä voit johtaa sitä työtä pelkillä tavoitteilla. Ja sitten kaikki ihmiset ei ehkä edes ole johdettavissa niin, eikä haluaisi tulla johdettaviksi niin, että pitää niin kuin hyväksyä myös niin kuin se. Mitä tapahtuu sun mielestä maailmalle, jossa niin kuin robotit vie ihmisten työt? Mun mielestä tulee toisenlaisia töitä ihmisille. Niin. Siis, mäkin luulen, että tulee toisenlaisia töitä. Niin tavallaan, että se on musta niin kuin tosi kiinnostavaa niin kuin nähdä se murros jollain tapaa, jos pitää paikkansa. Mä en tiedä, pitääkö se paikkansa, mutta mä näin jonkun sellaisen niin kuin tuloksen tai tutkimuksen, jossa oli, että vuoteen 2030 mennessä niin kuin 30% nykyisistä duunipaikoista itse asiassa on hävinnyt sen takia, että robotit tekee ne duunit. Ja meillä on jotenkin sellainen ajatus niin kuin työstä, että se on nollasumma peliä. Että se on niin kuin tavallaan semmoista, että sitten meillä vaan niin kuin 30% vähemmän duunia ja sitten meidän pitää ruveta niin kuin tavallaan verottamaan vapaa-aikaa ja kaikkea muuta sellaista. Mutta mehän ei nähdä ollenkaan, että mitä duunia niin kuin tavallaan sit se niin kuin tuo myös niin kuin tullessaan. Ja siinä mun mielestä on niin kuin kiinnostavaa sit jotenkin se, että sallitaanko me näiden uusien työpaikkojen niin kuin syntyminen, millä niitä mitataan, mikä niissä on tavallaan se niin kuin ketä niitä niinku tekee, minkälaisilla niinku edellytyksillä, minkälaisilla valmiuksilla ja kaikkea muuta sellaista, että onko niinku jotenkin tämä meidän niinku järjestelmä niinku sit, niinku siihen maailmaan jotenkin sopiva tai muuta, tai mitkä meidän järjestelmistä ylipäätään. Niin, jotenkin mä oon varmaan vanha ja siksi mä ajattelen, että kaikki muuttuu paljon vähemmän kuin me luullaan. Okay. Ja ihminen siellä keskellä ja sisällä pysyy niinku evolutiivisesti aika samana. Mutta tavallaan sehän on mun mielestä positiivinen tulevaisuuden kuva, että edelleen vähenisivät ne ihmisvoimalla tehtävät työt, missä ihminen on vain koneen osa. Eli niinku tavallaan tietyn tyyppinen, niinku, tämmönen, mitä mä ajatellaan, niinku liukuhihnamainen, ei-kohtaamista sisältävä työ. Niin voisi ajatella, että se on ihmiselle niinku todella hyväksi, jos se pääsee, tai ihmisistä isompi osa pääsee tekemään myönteisessä hengessä töitä toisten ihmisten kanssa, eikä niin kuin tavallaan koneen tai laitteen kanssa. Et jotenkin ei se maailma tuhoutunut niihin kehdyjennyihinkään, vaikka ei. Se aiheutti kauheita murroksia. Niin, kyllä. Että mitä ne sitten onkaan ne tulevaisuuden kehdyjennyt. Niin. Mitähän ne tulevaisuuden työpaikat on? No, mä jotenkin vaan ajattelen, että se kohtaaminen ja se merkityksen anto on sellainen. Niin, Esko Kilpi sanoi, että kaikki sellainen arvokas syntyy tänä päivänä vuorovaikutuksessa. Niin, jotenkin mä ajattelen, että se on niin. Ja mun on jotenkin hirveän helppo niin kuin oikein sisimmässäänkin olla sitä mieltä. Nimitetäänkö sitä palveluyhteiskunnaksi? Miksi sitä nimitetään? No varmaan tämän päivän kielellä se olisi palveluyhteiskunta, koska meidän mielestä palvelu on jotain ei fyysistä. Niin. Me ei tehdä liukuhinnalla noita mukeja. Niin. Että kohtaaminen ja merkitys varmaan on se juttu. Ja sen takia muuten se on musta kauhean kiinnostava kysymys, että miten ihmiset tulee asumaan tulevaisuudessa. Kun nyt on tämä keskustelu nyt tästä, että tuoko tämä digitalisaatio niinku uudestaan niinku hajauttamisen mahdollisuuden vai onko se megatrendi kuitenkin edelleen tämä kaupungistuminen. Jotenkin mä äänestän tämän jälkimmäisen puolesta, että mitä enemmän niinku sun tulee ajasta ja paikasta riippumattomaksi niinku mahdollisuus tehdä asioita, niin sitä riippuvaisemmaksi se sun tuottavuus tulee itse asiassa siitä, että sä kohtaat niitä toisia ihmisiä. Joo.
Mä uskon täsmälleen tähän samaan. Mä uskon myöskin vuorovaikutukseen ja kohtaamiseen, ja se ei tapahdu tavallaan niin kuin hajauttamisen mallin kautta, vaan se tapahtuu kaupungistumisen kautta. Ja jotenkin niin kuin, miten ihmiset tulee asumaan, niin mustakin se on tosi kiinnostavaa. Voi olla, että paljon enemmän kuin mitä meidän pitäisi vouhkata siitä, että millä mallilla me sovitaan, niin meidän pitäisi niin kuin vouhkata siitä, että tehdäänkö tässä maassa järkevää aluepolitiikkaa. Kyllä. Miten hajautettuihin rakenteisiin meillä on varaa? Eli että jos me kuitenkin kerätään veroja ja maksuja, ne mihin ne käytetään, silloin varmaan paljon isompi merkitys sen ikään kuin uusien yritysten ja sen tulevien työpaikkojen, millaisia ne sitten onkaan, niiden synnyn kannalta. Että miten me pakataan nämä reilut 5 miljoonaa ihmistä, kun että minkälaiset sopimisen rakenteet meillä on, koska nytkin jo meillä tehdään hirveän paljon yleissitovien sopimusten ulkopuolella ihan laillisesti ja asiallisesti työsopimuksilla tapahtuvaa työtä, ja sen määrä varmaan kasvaa. Mutta nämä syntyy vaan, tai enimmäkseen ne syntyy sinne, missä on paljon ihmisiä. Mä uskon tähän. Että jotenkin siitä kai meidän syntyy pitäisi sinne, missä on ihmiset, missä on niinku, niinku työpaikat syntyy sinne, missä on niinku sinne, missä on ihmiset. Sinne syntyy työpaikat, sinne kertyy silloin niinku pääomaa, sinne kertyy silloin kyky investoida, sinne kertyy silloin niinku taloudesta valtaa, sinne kertyy niinku poliittista valtaa, sinne kertyy niinku kulttuuria ja kaikkea muuta. Se on niinku ekosysteemi, missä niinku kaikki tukee toinen toisiansa. Mä luulen näin. Niin, että jotenkin se semmoinen muinainen oppi, minkä mä silloin lääketeollisuudessa duunissa, niin syvällisesti jotenkin sain ja minkä mä sisäistin, että miten vähän meitä suomalaisia on. Niin kun, että me ei olla edes yhteenlasketusti niin kuin eurooppalaisen suurkaupungin kokoisia. Ja sitten me ollaan tällaisella tosi isolla läntillä ja me tapellaan niin kuin vastakkainasettelun sille, että saaks täällä etelässä tapahtuu jotain, vai pitääks olla yhtäläiset mahdollisuudet ihmisillä kaikkiin julkisiin palveluihin, vaikka ne asuisi niin kuin missä. Musta se on se asia, mistä pitäisi jutella, koska se on keskipitkällä aikavälillä huomattavasti paljon merkityksellisempi kuin se, että me tehtiin nyt tämmöinen kilpailukykysopimus, joka tässä muutaman vuoden auttaa niin kuin hätäkasteenomaisesti. Mä palaan vielä, mä oon puhuttu sun kanssa joskus niistä muurahaisista ja niin kuin työheinäsirkoista aikaisemminkin siitä, että tavallaan, että, ja mun mielestä sä sanoit joskus tosi hyvin sen, että silloin 90-luvun puolestavälissä meillä oli niin kuin tavallaan tämmöinen iso keskustelu siitä, että kuinka se jotenkin se perinteinen tapa tehdä työtä niin kuin muuttui. Ja että meistä tuli ihan kauheata, kun tuli niin kuin osa-aikatyöpaikkoja ja määräaikaisia ja niin kuin tavallaan kaikkea. Ja itse asiassa me selvittiin siitä aika niin kuin kivasti tai ainakin niin kuin tavallaan niin kuin se on niin kuin ajatus jotenkin siitä, että olisi jotenkin stereotyyppinen tapa tehdä työtä, niin se on niin kuin laajentunut. Ja ehkä meidän lainsäädäntö jotenkin pystyy paremmin tänä päivänä huomioimaan se. Mä luulen, että me ollaan tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että se perinteinen yrittäjyyden mallihan nyt niin kuin tällä hetkellä se on samanlaisen niin kuin samanlaisen niin kuin tavallaan niin kuin myllerryksen edessä, että joku se semmoinen niin kuin stereotyypinen, että meillä on vain yhdenlainen tapa yrittää, että se menee tällä hetkellä niin kuin rikki ja että ihmiset tulee tekemään tosi erilaisilla tavoilla niin kuin töitä. Miten sä jotenkin näet sen, että kun meillä ei ole niinku semmoista niinku perinteistä niinku tavallaan palkansaajaa niinku mallia yksi tai perinteistä niinku yrittäjää mallia yksi, vaan meillä on niinku hirveä kirjo niinku kaiken näköisiä tapoja tehdä töitä, niin mitä tämä sun mielestä tarkoittaa niinku tulevaisuudessa ihmisille itselleen tai niinku vaikkapa yhteiskunnalle? No, ihmisille itselleen se parhaassa tapauksessa niinku vuosikymmenten yli laskettuna, niin tarjoaa hienoja tapoja kehittää eri ominaisuuksia ja osaamisia itsessä ja tehdä niin kuin eri elämänvaiheissa niin kuin just sille elämänvaiheelle sopivalla tavalla töitä. Että jotenkin yksi päivä itsekseni just mietin sitä, että mistä se niin kuin tuli edes se hetkellinen maailman vaihe, jos mä ajattelin, että se on ideaali, hieno, pysyvä tila, että ihmisellä on elämän mittaisia työsuhteita. Niin kuin yhteiskunnassa tarvitaan, että meillä on pitäviä sopimuksia ja meillä ei niin kuin jotenkin väärällä tavalla riistetä ja käytetä hyväksi. Meillä pitää olla sellainen lainsäädäntö, joka niin kuin tukee sitä, että voi hyppiä. Ja sitten, jos ajattelee niin kuin vaikka sosiaaliturvaa, niin ehkä meidän pitäisi vaan päästä siihen, että työ on työtä. Ja sitten siitä seuraa tiettyjä oikeuksia ja tiettyjä velvollisuuksia, riippumatta siitä, että onko se sun työnantaja sinä itse vai onko mä sun työnantaja. Vai
vai kuka vai metsä tässä niin, jotenkin niin kuin näissä välissä. Että me ollaan niin kuin jotenkin, me pidetään vaan tällä hetkellä niin kuin luonnollisena kategoriana sitä, että yrittäjätulo ja niin kuin palkansaaja, niin kuin palkkatulo on niin kuin erilaiset. Nämä on molemmat ansiotuloa. Niin on, ansiotuloa. Että jotenkin jos me niin kuin palattaisikin miettimään tätä sen kautta, että meillä on ansiotulo, joka voi tulla eri lähteistä. Mm. Että kun meillä siihen perinteiseen yrittäjyyteen liittyy aika paljon vapauksia myös sen osalta, että mitä sä näytät tulona. Mm. Ja sitten sulla on ollut ajatus, että sulla on fyysistä pääomaa ja kyllä, kyllä. kaikkea tällaista siinä. Ja sitten palkkatyö on taas ollut sellaista, että sä saat sitä pelkästään niin kuin siitä työpanoksesta ja sulla on tosi vähän mitään valinnan vapauksia. Niin voisiko täällä vähän valinnanvapaudet lisääntyä ja näiltä toisilta vähän vähentyä, jolloin me päästäisiin aika yhtäläiseen kyllä, kyllä. ansiokäsitteeseen. Kun siitähän me ei siis päästä eroon, että ihmiset tarvitsee jollakin tavalla vaihdon välineitä, kyllä. siis ne tarvii rahaa, ne jolla ne ostaa tätä kahvia kyllä, ja kuppeja, kyllä, kun niitä kuitenkin kyllä. täytyy edelleen joka päivä kyllä, syödä. Niin, syödä ja jossain niitä täytyy niin nukkuukin, että niillä pitää olla siis niin koti. Ja jotta uusia ihmisiä tähän maailmaan syntyisi, niin niillä pitäisi olla välillä vähän aikaa seurustella läheisesti kyllä. toisten ihmisten kanssa. kanssa niin tota, siis mä ihmisten väliset suhteet ei hävii, ihmiset hankkii lapsia, ne niin kuin rakastaa ja vihaa ja elää ja kuolee. Ja sitten se tapahtuu jossakin niin kuin fyysisessä ympäristössä tiettyjen rajoitteiden alla. Ja meidän pitää vaan huolehtia siitä, että siinä aikana, kun sä et ole enää niin kuin lapsi ja koululainen, mutta sä et ole vielä harmaahapsinen, työkyvytön vanhus, niin sä jotenkin pystyt hankkimaan sen leivän. Ja se leivän hankkimisen tavassa on semmoinen elementti, joka turvaa sulle myös sen, että kun sä oot vanha, niin sä elät jollakin. Ja sitten se yhteiskunnan näkökulmasta verotulona turvaa sen, että me pystytään hoitaa ja kouluttaa ja huoltaan nämä lapset ja nuoret, jotka ei vielä ole töissä. Tämä on ihan älyttömän simppeli juttu. Mutta toihan tarkoittaa siis sitä, eikö niin, että sun mielestä ei pitäisi olla enää niinku palkansaajia ja yrittäjiä, vaan niinku ihmisillä pitäisi olla mahdollisuus niinku tienata ansionsa ja maksaa siitä niinku verot ja joku niinku tavallaan, niinku, mikä se sitten ikinä niinku onkaan, jolla sitä sit tulevaisuutta niinku turvataan. Että semmoinen luokittelu on niinku turhaa. No jotenkin mä ajattelen, että tästä näkökulmasta pitäisi näitä nykyisiä systeemejä jotenkin... Se ei ole niinku tavallaan joko tai, vaan se on sekä, sekä että. Se on vähän sama kuin, että meillä on mahdollisuus elää niin kuin avioliitossa tai avoliitossa, rekisteröidyssä parisuhteessa tai ilman sitä. Niin kyllä. Kyllä. Ja me ei niinku kontrolloida niitä perheen muotoja enää yhtä paljon, mutta se pysyy samana, että ihmiset haluaa olla yhdessä sinne hankkia lapsia. Niin ihminen on työtä tekevä ja merkityksiä antava olento myöskin tässä tuotannollisessa elämässä. Ja sen pitää itse saada valita se, että mikä se on se, niin kuin tavallaan se ikään kuin se muoto, jolla se sen tekee. Niin, ja mä luulen, että niin. saa itse valita, mutta jotenkin tämä järjestelmä pitäisi paremmin tunnistaa se. Niin, sen pitäisi tunnistaa se. Ja sitten samalla, että saat valita, niin sitten katsotaan, että sä et pysty tekemään vilunkia. Kyllä, kyllä. Että tavallaan kyllä. se vuorataan niin, että se ei vuoda täältä, eli että verot tulee maksettua, jotain tulee maksettua sen sosiaaliturva eteen, jota tarvitsee sekä vanhana että silloin, kun saa lapsia ja toisaalta pystytään vaikka kustantamaan se päivähoito ja koulutus. Niin. Että se kai siellä niin kuin jotenkin on, että me pystytään ottamaan siitä syntyvästä arvonlisästä jollain järkevällä tavalla valtiolle ja kunnille vähän, että saadaan tietyt asiat hoidettua ja sitten sille ihmiselle itselleen, mä oon tietysti sosiaalivakuutuksen kannattaja, mutta siis niin kuin siihen millä se vanhuus ja ne työuran katkokset niin kuin hoidetaan. Ja muuten voitaisiin olla kuin Ellun kanat.